Crash Bandicoot, minun vanha ystäväni. Niin monia tunteja olen viettänyt pelejäsi pelaillen. Nykyään minä hämmästelen ihmisten mielipiteitä tästä pelisarjasta, koska itse en osaa enää kaikkien näiden vuosien ja muiden pelien jälkeen innostua laisinkaan. Siinä missä muut ihmiset kehuvat nämä maasta taivaisiin, itse lähinnä kohauttelen olkapäitäni niin kentän kuin koko pelinkin jälkeen. Kun minä olin pieni, mä muistan eräänä jouluna meidän perhe sai Pleikkari 2 joululahjaksi. Ja meistä kukin sai oman suosikkipelinsä kyseisellä konsolilla. Minä itse sain Breath of Cortexin ja mä olin ihan innoissani tästä pelistä. Mä pelasin tätä todella paljon kun mä olin pieni ja mä rakastin tätä todella paljon silloin. Nykyään kuitenkin kun katselen mitä muut ihmiset ovat tästä pelistä mieltä, lieköhän YouTubessa yhtään henkilö, joka olisi tehnyt positiivisen arvostelun tästä pelistä. Jokainen tykkää haukkoa tämän ihan suohon ja sanoa, miten jopa Titaanisarja on tätä parempi peli. Kerta kaikkiaan voidaan siis sanoa, että tällä pelillä on todella värikäs maine. Ja mun on jälleen kerran pakko todeta myös se, että mä oon jälleen kerran ihmeissäni, mitä mieltä ihmiset on tästä pelistä. Koska mun mielestä tämä on ihan se sama Crash, mikä se on aina aikaisemminkin ollut. Ihan sama kenen videon klikkaisit. Kuulet saman valituksen aiheet videossa toiseen ja hyvin suurella todennäköisyydellä kuulet sanonnan sama peli kuin Crash 3, mutta huonompi. Mun korvani tuo sanonta ei kuulosta kyllä yhtään fiksulta. Ja mun on vaan hämmästelty, että miksi tämän kohdalla imitoiminen ja sen saman tekeminen yhä uudestaan on paha asia, kun se aikaisemmissa peleissä oli täysin hyväksyttävää. Crash 1 ja 2 ovat hyvin samankaltaisia keskenään. Molemmat pelit omaavat useamman samanlaisen miljöön maisemilleen ja eroavat toisistaan hyvin vähän. Molemmissa peleissä juostaan putkessa ja aina välissä pitää juosta myös jotain karkuunkin. Muutaman kentän välein myös ratsastammekin jonkun eläimen päällä. Crash 3 puolestaan ei muuta tuttua tyyliä yhtään, vaan ne samat asiat toistuvat myös täälläkin. Vaikka ratsastajana toimiikin koko, se on yhä edelleen se sama kenttä kuin mitä se oli Polan kanssa. Siihen kylkiäisiksi vain liitämme tylsiä ajoneuvokenttiä. Miksi me haukumme Breath of Cortexia sen vuoksi, että se on kuin Crash 3, kun aikaisemmatkin osat olivat toistensa kanssa hyvin samanlaisia? Latausajat ovat toden totta puuduttavan pitkiä verrattuna edeltäjiinsä, mutta minusta tuntuu tyhmältä haukkua peliä huonoksi pelkästään niiden vuoksi. Mutta onhan tässä pelissä muitakin huonoja puolia kuin pelkästään pitkät latausajat. Tämä peli on uskomattoman ruma ja kenelläkään ei ole koskaan mitään järkevää sanottavaa. Mutta hei, ei ollut aikaisemminkaan yhtään parempia asioita puhuttavaksi. 3 crystals. Not bad. I see you are getting the hang of it. I need to conserve power. I will communicate with you again after you retrieve the 5th crystal. Ihan sama, kuka näitä videoita tekee. Hän löytää aina joitain asioita, joilla hän pystyy perustella omaa mielipidettänsä. Breath of Cortex ei omista mitään suurta juonta, eikä siinä ole yhtään mitään kuuntelemisen arvoista, mitä nämä hahmot puhuu. Crash muun muassa käy todella nopeasti puuduttavaksi kaveriksi, kun se aina lupaa vetää Crashia turpaan, mutta sitten se vaan saa itse turpaan kerta toisensa jälkeen. Mut tiedätkö, alkuperäinenkään sarja ei omistanut yhtään mitään kuuntelemisen arvoista. Mitä sitten tulee siihen rumuuteen? Oletteko te ihan tosissanne oikeasti? Ei ole olemassa konsolia, joka olisi pystynyt alkutaipaleellaan käyttämään koko potentiaaliansa, vaan seuraavat pelit myöhemmältä aikakaudelta tulevat aina näyttämään paremmilta verrattuna vaikka ovatkin samalle konsolille tehty. Sama pätee myös Breath of Cortexin kanssa. Minusta on myös hyvin väärin sanoa tätä rumaksi peliksi. Grafiikka ei tee peliä, tämä ei ole lähellekään niin kamalan näköinen, että se häiritsisi pelaamista. Päinvastoin, itse olen aina pitänyt Crashia hyvin tummasävyisenä pelinä, joka ei saa laajaa värivalikoimaansa kunnolla esiin. Breath of Cortex ei tässä myöskään onnistu täysin, mutta minä pidän satunnaisesti siitä, mitä minä näen. Vesikenttien koralliriutat
ovat kauniita. Yksi asia, mikä mua yleisesti peleissä ärsyttää tosi paljon, on se, miten yksitoikkoinen kenttä voi olla. On tosi paljon pelejä, joissa on kenttiä, joissa pelkästään tehdään se yksi asia. Joko taistellaan vaikka jalkaisin tai jollain ajoneuvolla. Miksei niitä koskaan osata sekoittaa keskenään? Alkuperäinen sarja omasi muutaman kentän, jossa pelityyli vaihtui lennosta, mutta Breath of Cortex tekee tätä tuon tuosta. Kenttä saattaa alkaa tuttuna turvallisena crashina, mutta sitten se muuttuukin aivan joksikin toiseksi loppuvaiheessaan. Se saattaa alkaa ajoneuvon käytöllä, mutta pian päässäänkin taas jalkaisin juoksentelemaan. Tämä vaihtelu pelityylin välillä saman kentän sisällä on minun mielestäni todella mielekästä ja se saa nämä kentät erottumaan toinen toisestaan hyvin. Pelaaminen ei tunnu itseään toistavalta, kun se muuttuu lennosta ja kun ajoneuvokaan ei ole hahmolla sama jokaisessa kentässään, se muuttuu entisestään. Vaikka ajokki toimisikin täysin samalla tavalla kuin aikaisempi, sen erilaisuus kuitenkin viehättää ja saa minut luulemaan, että pelaisin eri kenttää. Samaa en valitettavasti voi sanoa Crash 2, jossa Polan kentät eroavat toisistaan ainoastaan värimaailmansa puolesta. Tiedätkö vielä, mistä minä pidän todella paljon? Kuka oikeasti piti rallikisoista 3. joitain tylsiä NPCtä vastaan? Minusta on paljon mielekkäämpää, kun vanhat hahmomme kisaavat Crashia vastaan ja yrittävät pudottaa hänen ohjaamansa hävittäjän. Otan paljon mieluummin heidät mukaan myös tavallisiin kenttiin, kuin katson yhtään enempää mielikuvituksettomia ja tylsiä vastustajia. Minä olen kuullut sanonnan, kuin Crash 3, mutta huonompi. Mitäs muutetaan tuota sanontaa ja sanotaan kuin Crash 3, mutta parempi? Minulla ei ole oikeasti mitään käsitystä, miksi näitä kenttiä voisi haukkua. Minä olen varsin tyytyväinen kaikkeen siihen, mitä minä näen. Tässä on samat hyödylliset voimat kuin aikaisemminkin ja yhtä turha voima kuin siinä toisessakin pelissä. Mikään ei muutu näiden osalta auringon alla. Mielekkäämpien kenttien lisäksi haluan myös sanoa olevani tämän musiikkiraidan ystävä. Nämä eivät missään nimessä kuulosta siltä, että ne kuuluisivat Crash-pelisarjaan, mutta yksittäisinä omina teoksinaan tahdon sanoa pitäväni kuulemastani. Ehdottomasti parempi musiikkitarjonta kuin mitä alkuperäisessä trilogiassa. Tuntuu olevan joku semmoinen muoti-ilmiö, että tätä peliä on ihan pakko vihata nyt aikuisena. Ja mä en oikein ymmärrä tätä. Haluaako joku yrittää selittää mulle, miksi tää peli olisi huonompi kuin muut tän sarjan osat? Mä pelasin tätä peliä viimeksi lapsena. Joku 13 vuotta sitten. Ja nyt kun mä pelasin tän uudestaan ja hain niitä kaikkia timantteja ja relikkejä, se oli ihan samanlaista kuin silloin joskus. Tää ei ole muuttunut yhtään miksikään kaikkien näiden vuosien aikana. Pelillisesti mikään ei muutu siitä, mitä aikaisemmin näitä. Saat ne samat pitämäsi kentät, mutta suuremmalla vaihtelulla, joka tekee kentästä mielekkään. Pommotaistelut ovat edelleen mitä ovat, mutta suuremmalla hahmokehityksellä. Siinä missä aikaisemmin tapasit uuden tuttavan vain vetääksesi häntä turpaan, Crunch on paljon mielekkäämpi ja ainakin itse olin aina utelias näkemään, että missä muodossa hän tällä kertaa onkaan. Pelaat edelleen tylsän kentän siinä missä aikaisemminkin, vain palataksesi takaisin keräämään timantin, jota jostain syystä et saanut ensimmäisellä kerralla. Relikin nappaaminen on ihan yhtä mielekäs saavutus kuin aikaisemminkin. Kun mä teen näitä videoita, niin mä katson aika pari arvostelua YouTubesta ja otan selvää mitä mieltä muut ihmiset ovat. Ihan vain sen takia, että mä voin sitten sanoa, että mä oon täysin eri mieltä heidän kanssaan. Ja sama oikeastaan voi sanoa tästäkin pelistä. Mä en ihan oikeesti totta puheen tiedä, että mitä mä ajattelen näistä kaikista videoista, mitä täältä löytyy. Elikkä tää jatkaa aika jännä. Valittaa 50 minuuttia jostain hyvästä pelistä. No ei vaikka, ihan hyvä jätkä se on. Minä en aio sanoa, että Breath of Cortex olisi huono peli. Mutta mä en aio myöskään sanoa, että tämä olisi mahtava peli. Mä aion sanoa, että jos sä tykkäät Crasheista, niin sä tykkäät tästä. Minun mielessäni Breath of Cortexista pitää, jos pitää aikaisemmistakin sarjan peleistä. Se sekoittaa kivasti pelityylejä kentän aikana keskenään, mutta suuremmassa mittakaavassa se ei tee mitään suurta ja ihmeellistä. Mikäli peli olisi ollut haastavampi,
Voisin sanoa tämän olevan sarjan parhain osa.